Pesukoneventtiili on tehtaalla asennettu kylmävesiasentoon. Sen muuttaminen lämpimälle vedelle tapahtuu seuraavasti. Käännä venttiilin kahva vasemmalle, eli auki asentoon. Irrota kahvan ruuvi ja vedä kahva pois venttiilin karalta. Venttiilin karan ohjausviiva osoittaa, onko venttiili asetettu lämmin vai kylmävesiasentoon. Käännä karaa kahvalla tai ruuvitaltalla 180 astetta, kunnes karan kohdistusviiva osoittaa uuden vesivalinnan. Työnnä kahva takaisin karalle auki asentoon, siis vipu vasemmalle, ja kiinnitä kahva ruuvilla. Käännä lopuksi venttiili kiinni.